Raskaan tuote. Okei, mennään tälle. Okei. Mieheni tuli juuri kotiin saunaillasta. Hän kertoi minulle, että on telakoitunut siellä kaverinsa kanssa. Eli olivat laittaneet kalunsa vastakkain ja vuorotellen vetäneet esarit toisten päälle. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen järkyttynyt, olen järkyttynyt. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen kohta 40 heteromies. Ja tuon mielestäni täysin normaalia toimintaa. Ei mitään syytä huolestua. Varmasti suurin osa miehistä harrastaa tuota. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen järkyttynyt, olen järkyttynyt. Mitä tästä pitäisi ajatella? Ettei vaan kyseessä ollut häntäily. Jep, tuo on häntäilyä ainakin Turun suunnalla. Miten voi olla niin vaikeaa tajuta? Voi olla muodostunut alueellisia eroja. Käytä miehesi sukupuolitesteissä ja vaadi saada kuulla kyseisen kaverin tulokset kanssa. Ja tietysti kaverin muiden partnereiden. Ei voi olla liian varovainen. Mitä tästä pitäisi ajatella? Olen järkyttynyt, olen järkyttynyt. Mitä tästä pitäisi ajatella? Kerrotaan oikea vastaus. Kysys nyt mieheltä, oliko niillä katsekontaktia ja koskiko kivekset toisiansa. Jos oli ja koski, niin voi voi. Mut jos ei ollut eikä koskenut, niin sitten ei oo mitään ongelmaa.